Vasen kurssi pitkä. 30. Ja vasen 3 älä. Jatkuu oikein 4 älä. Jatkuu vasen 3 viino. Jatkuu 1-4. Jatkuu oikein 6. Siis 1-4 jatkuu oikein 6. 20. Ja huomio. Vasen 3 eli nyppy pysy ulkona betoni. 30. Nyppy oikein 1. 20. Vasen 2-20 ja oikein 3 kirraa 4 älä lopussa. Siin vasen 2-20 ja oikein 3 kirraa 4 älä lopussa. Heti vasen 3 älä ura. 20. Oikein 3 eli nypyn. Jatkuu vasen 5. Siin vasen 5-20. Edelleen 7 pihkoon. Siin 20 ja nyppy. Oikein 2 miinus kirraa nyppy oikein 5 äkkiä. 20. Ja kirran pöhjä lisäkkiä. 20. Ja huomio, että 51 kirraa 50 sotin on pitkä. Heti oikein 6. 5 kirraa 50 sotin on pitkä. Heti oikein 6. Jatkuu vasen 3. 10. Ja huomio, vasen 2 yli. Nykyn heti oikein 6 kurat. 5 oikein 6 kurat. 10. Oikein 6. Jatkuu vasen 6. Siihen jatkuu vasen 6. 20. Vasen 2 miinus. Jatkuu huomio huomio. Vasen 2 jatkuu jarru lyhyppäsen 6 ahras. Siis vasen 2 jatkuu jarru lyhyppäsen 6 ahras. Heti oikein 5. Jatkuu oikein 6. 30 suppu. Vasen 5. Siis vasen 5. 20. Vasen 2 miinus. Jatkuu oikein 3. Jatkuu vasen 4. Jatkuu oikein 1. Jatkuu jarru vasen 5. Siis jarru vasen 5. Jatkuu oikein 6 urat. Heti vasen 2. Heti oikein 4 urat. Jatkuu vasen 5. Jatkuu vasen 3. Älä. Heti oikein 1 kirraa 2 minun pitkä. Jatkuu vasen 5 kirraa. Siis vasen 5 kirraa. 20. Nyppy vasen 1. Siis nyppy vasen 1. Heti nyppy oikein 5 kirraa ahdas tasoissa löypin kanssa. Jatkuu vasen 2. Heti oikein 2. Heti vasen 1 kirraa 5 äkkiä. Siis vasen 1 kirraa 5 äkkiä. Jatkuu oikein 3. 30 oikein 6. Siis oikein 6. 20. Vasen 5. Aukeen vähän. 20. Ja lyhyt vasen 5. Pidä heti oikein 4. Siis lyhyt vasen 5. Pidä heti oikein 4. Heti vasen 2 yli nypyn. Jatkuu oikein 3. Jatkuu vasen 2. Heti nyppy oikein 4. Jatkuu huomio. Vasen 1 kirraa 2. Heti nyppy oikein 5. Tiukas vettä. Siis nyppy oikein 5. Tiukas vettä. Heti vasen 1 yli lypyn vettä, kirraa 2 yli lypyn älä. Heti oikein 2, jatkuu vasen 1. 20, nyppy 1, jatkuu oikein 3, älä. Jatkuu nyppy 2, jatkuu oikein 5. Siis oikein 5, heti nyppy vasen 6. Siis nyppy vasen 6, heti oikein 5. Jatkuu oikein 2, älä. Jatkuu vasen 3. 20, oikein 4, älä. Siis oikein 4, älä heti vasen 1. Jatkuu nyppy vasen 3, aukeen pitkä. Jatkuu oikein 1. Kirraa 2, miinus 30. Ja vasen 3, jatkuu oikein 4, ahdas. Siis vasen 3. Jatkuu oikein 4, ahdas. 40. Nyppy oikein 3, älä. 40. Vasen 1, eli nypyn. 20, suppu. Siis vasen 1 yli nypyn 20 suppu ja vasen 1 jatkuu vasen 2 älä. Jatkuu suppu vasen 3 tosi tarkka heti oikein 4. Siis vasen 3 tosi tarkka heti oikein 4 heti vasen 3 älä. Heti oikein 5 kirraa ahdas. Heti vasen 1 pitkä edelleen 7 pihko. Siis vasen 1 pitkä heti oikein 5 heti vasen 7.
20 ja nyppy oikee 7. 20, vasen 6. Siis vasen 6. Heti oikee 1, jatkuu vasen 1. Heti oikee 2, jatkuu oikee 5. Heti oikee 5, heti vasen 2, heti oikee 6, tosi ahdas. Heti vasen 1 yli nypyn. 10 ja oikee 6. Siis oikee 6. 30, vasen 4, aukee älä. 5, vasen 4, aukee älä. 30, ja vasen 5, älä. Jatkuu oikee 4. Jatkuu vasen 2, ahdas älä. Jatkuu vasen 1, jatkuu oikee 4, älä. Jatkuu vasen 6. Siis jatkuu vasen 6. Jatkuu oikee 4. Jatkuu puoli jo. Vasen 4. Heti oikee 6, tosi ahdas. Siis oikee 6, tosi ahdas. Heti vasen 5, älä. Heti oikee 1, kirraa 5. Siis oikee 1, kirraa 5. Heti vasen 4. Heti oikee 3. 20 tuppu, nyppy vasen 4. Siis nyppy vasen 4. Heti oikee 1. Heti vasen 1, kirraa 2 minuuttia. Ja heti nyppy oikee 6. Siis nyppy oikee 6. 20 yli nypyn, vasen 7. 2 löppiä edellä. 5 vasen 7. Jatkuu oikee 6. Jatkuu oikee 2. Jatkuu vasen 6. Siis oikee 2. Jatkuu vasen 6. Heti oikee 1. Jatkuu vasen 2. Älä 20. Oikee 5. Siis oikee 5. Jatkuu vasen 1. Kirraa yli nypyn. Älä. 20, oikee 1, jatkuu jarru, vasen 4, miinus, älä. Siis jatkuu jarru, vasen 4, miinus, älä. Jatkuu huomio, huomio, oikee 2, yli nypyn, heti vasen 5, tarkka. Heti oikee 7. 20, nyppy 1, 30, vasen 5. Siis vasen 5. Jatkuu risteys, oikee 5. Heti vasen 1, älä. Vasen 5, älä. 30 yli nypyn, vasen 4 aukee tarkka. Jatkuu oikee 1 yli nypyn pitkä. Pidä, heti lyhyt vasen 3 yli nypyn tarkka. Siis lyhyt vasen 3 yli nypyn tarkka. 20 ja oikee 3, pidä, heti vasen 4 pitkä aukee. Siis vasen 4 pitkä aukee, heti oikee 1. Ja älä. Jatkuu vasen 4 aukee. Heti nyppy oikee 5 pitkä ahdas. Jatkuu vasen 2, älä tuppu. Vasen 2, älä suppu. Jatkuu vasen 2, pitkä, älä 20, suppu. Ja huomio, huomio, vasen 3, heti oikee 6. Huomio, huomio, vasen 3, heti oikee 6. 4-7, mikko. Jatkuu vasen 1. Heti oikee 3, aukee yli nyky, 30, suppu. Oikee 7, yli sillan. Siis oikee 7, yli sillan. Jatkuu oikee 6, yli nyky. 30, vasen 5, tuppu, tosi tarkka. Siis vasen 5, tuppu, tosi tarkka. 20, oikee 1 yli nypyn. Jatkuu vasen 3, pidä, älä, heti oikee 6. Siis vasen 3, pidä, älä, heti oikee 6. 30, vasen 8. Siis vasen 8, 20, oikee 2, miinus, älä. Jatkuu oikee 8. Siis jatkuu oikee 8. Jatkuu vasen 1, kirraa 2. 20. Vasen 3, miinus, älä. Siis vasen 3, miinus, älä. Jatkuu oikee 1. Heti nyppy, vasen 4, tarkka. Jatkuu oikee 1, kirraa 3. Jatkuu vasen 4, pinopitka aukee. Siis vasen 4, pinopitka aukee. Jatkuu jarru, oikee 7. Ja 10. Vasen 1, kirraa 4, pitkä, tosi ahdas lopussa. Heti oikee 5. 20, oikee 5. Jatkuu vasen 2. Jatkuu vasen 4, älä. Jatkuu risteys, hyppy vasen 8, hämää.
kiinnitetty tuonne kanin hämään.